Our short little memory never seem to learn the lessons of history. We keep making the same. Lipulatti on helppona. Joo. Ja me jätän teidät kahteen joukkueeseen, en vielä tiedä miten. Mutta idea... They don't know much or nothing. Even if one of them was to read a newspaper cover to cover, that ain't what's going on. Journalism dead and gone. Real fast, big picture. Night painting and the fog is getting thicker. Real fast, big picture. No, mitä täällä on tapahtumassa? Kisa menossa. No, mutta mitäs kilpailupäällikkö tekee? Nukkuu. Kesken kilpailua. Ottaa aurinkoa. Kevyt sisään. Tuli seuratkaa. Ota talleen. Annetaan talleen. Niin, kilometriä. Sä voit huomata tästä niin. Ja sä menet Tuut vaan päälle. En usko, että minäkään pääsen, mutta... Konttausjuttu on ihan hyvä ja sitten tolleen noin menee. Taisko... Noniin. Auttakaa, nostakaa sieltä jalkaa, hei. Mikäs joukkuepeli tää on? 4 pistettä, kun kukaan ei autta. Hyvää huomenta herrasväki, pöytä on katettu. Ehtisivätkö herrat aamupalalle? Teitä on odotettu tuonne lipunnostoon jo puoli tuntia. Sitten teitä on herätetty 3 kertaa, mutta te ette ole malttanut tulla. Emil, herätys. Herätys, seuraavaksi olet järvessä. Salaisuudet. Salaisuudet. Tälle päin mä näytän aivan siltä niin kuin eilenkin. Mulla on samat puheet, samat vaatteet. Kuljen samat reitit, jotka joka päivä ennenkin. Pidän kasvoillani samat ylpeet. Kuitenkin mun sisällä... Tää tööttinainen. Moi. Niin, mites sun työtehtävät on sujunut? No hyvin, paitsi että toi töötti vähän reistailee, mutta onneksi tässä on toi varatöötti. Niin, että kaikki on varauduttu. Niin. No niin. No sit meillä on täällä tää ajanottonainen. Heippa! Mites siellä on pärjätty? No siis ihan hyvin, mut sit tos ekas jo niin optareitten lähes, niin tää tippui mun kädestä tää tabletti tai pädi ja sitä kello meni sekaisin ja sit piti aloittaa alusta. No niin. Minkäslaisen
arvosanan kilpailupäällikkö nyt sitten antaa tälle lautakunnalle? Että 7. Ai 7, mutta onko tää nyt niin hyvä ja harjaantunut kilpailulautakunta, että se vielä niinku pärjää tämän loppupäivän ja huomenna? Kyllä mä uskon.